Noora, Aleksi ja Ville ovat samassa työpaikassa. Heidän keskinäinen kateus ja kaksinaamaisuus on eskaloitunut tosi pahaksi. Vaarana on ollut, että työt jäävät tekemättä. Supernänni Tiia Tenala on työpaikkasuojelualan ammattilainen. Tiia on työskennellyt eri työpaikoissa jo 20 vuoden ajan. Moi! Sä oot vissiin se nänni. Joo, saako tulla sisään? Joo, totta kai! No siis mun työkaverit, Aleksi ja Ville, niin ne on molemmat tosi... anteeksi, tuleeks tääkin muuten telkkariin? Okei, joo. No siis, ne on molemmat siis tosi symppiksi työkavereita, että meillä on tosi kivaa. No moikka! Täällä onkin koko jengi kasassa, moi! Terve! Teillä onkin kivat kahvittelujutut täällä menossa. Aiku kiva. Moi, mikä sun nimi on? Ville. Moikka, moi! No kyllähän se riippuu paljon siitä, että kenen kanssa sattuu kahvihuoneeseen. Että yleensä se on mennyt siihen, että se joka ei ole paikalla, niin on aivan perseestä. Sun onkin ihan tommoset mustat sumpit. Joo. Moi, mikä sun nimi on? Aleksi. Moi Aleksi, moi! Joo, mä en kommentoi. Ei mun tarvitse selitellä mitään. No hei! Oisko teillä mitään käsitystä, että miksi mä oon oikein tullut tänne? Ei, meillä kyllä oo. Ei mitään käsitystä. Ei. No kuulkaa, teidän pomo otti muun yhteyttä. Se on tosi huolissaan teistä. Et teillä on kuulemma ollut taukohuoneessa vähän selän takana puhumista. Kuulostaako yhtään tutulta tämmönen? Mitä? Teidän pomo on tosi huolissaan, kun teillä ei työnteko enää oikein suju ja ei toivoteta toiselle hyvää huomenta ja tällaista. Nyt mä huomaan, että sä oot tosi järkyttynyt. Mä huomaan. Sua ihmetyttää tää. Haluisit sä, että täällä olisi asiat vähän eri tavalla? No, oishan se ihan kiva, joo. No mut hei, nyt me tehdään silleen, että jatkakaa ihan teidän normijuttuja, niin mä rupeen seuraamaan teitä taustalla ja teen vähän havaintoja. Eiks vaan? Hyvä. Kyllä se on palattava sorvin ääreen. Ihan oikeesti. Siis näit sä sen viime somepäivityksen, minkä toi Ville teki? Siis oikeesti niin sellaista itsensä kehumista oikein, että täytyy kaikki hyvät asiat täällä töissä kehua silleen, että se on muka hänen ansiota, yksin hänen ansiota. Ei saakeli. Se on ihan älytöntä. Ärsyttää tollaset ihmiset oikeesti. Mitä ne luulee itsestään oikeesti? Ja siis sinne tulee sellaisia kommentteja oikein. Hän kerää tällaisia kommentteja, että oi kun sä oot hyvä työntekijä ja että sua parempaa ei voisi niinku löytyykään mistään tälle alalle ja niinku ihan tollaista älytöntä. Niin, niitä on niinku narsisti. Niin, just tällainen. Joo. Psykopaatti, joku sellainen. Joo. Mut hei, nyt se vissiin tulee tuolta kuvalta. Joo, oli tää kahvi kesken, niin takaisin. No niin. Laitetaan Aleksin kielen. Joo, mä kauta, että oli ruskeana taas. Me tiedetään mihin sitä meni. Johtajan toimistoon. Ainahan se sinne menee vähän nuolemaan. Eihän se muuta teekään. Sitten se tekee jotain puolikasta päivää koko ajan. Joo. No kun pomo on vähän myönteinen. Eipä myönnä minulle perkele! Eikä mulle. Niin. Sitten se saa Juman kautta pitää lomapäiviä koko ajan. Sillä on joka perhanan perjantai lomapäivä. Joo. Minä kun kävin yhtä puolikasta Pekkasta kysymässä, ei onnistunut. Ei onnistunut. Ei todellakaan. Miten voi yhdelle jätkälle onnistua? Ja sillä menee aina kaikki läpi. Niin menee. Ja vielä samaan aikaan aina kun on se loma. Kyllä. Et me joutaa sit pitää joskus syksyllä vasta kesälomat, mutta hän saa kyllä aina olla heinä-kesälomalla. Niin. Ja kesäkuussa. Miten voi kaverilla olla 8 viikkoa lomaa, kesälomaa? Miten voi olla? No mut hei, nyt se vissiin tulee. Joo. Mut hei, mä menen nyt jatkamaan. Noniin. Tärkeä homma, mikä pitää hoitaa. No joo, ihan diiva. Siis tyyppi on saikuu koko ajan.
Älä. Joo. Ihanko tosi? Et sä huomannut? Ei. Siis joo, kyllä. Se oli eilenäkin. Sai kun aina on joku flunssa tai vastaava. Mitä se osuu aina maanantaille ja perjantaille? No just joo. En minä taju tollasi yhtään. Niin. Huhhuh. Työnteosta ei tuu yhtään mitään. Minä ja äijänkaan joudutaan tekemään kaikki Nooran työ. No joo. Kaikki! Tuntuu välillä, että mietin niinku kaikki tää näin. Mä huomasin, että tunnelma kahvipöydässä muuttui heti, kun joku lähti siitä pois. Alkoi saman tien se selän takana pahaa puhuminen, ja se ei ole hyväksi työhyvinvoinnille, ei ollenkaan. Tähän on puututtava jämäkästi. No niin. Mä oon saanutkin nyt seurailla teidän työyhteisöä tämän päivän. Ja mä oon nyt tehnyt semmosia havaintoja, että te puhutte ihan hirveästi paskaa toisistanne. Ja nyt en sano sille, että mä moittisin teitä. Mulla on vaan ihan hirveä huoli. Siis mä olen oikeesti huolissani teistä. Et tälleenhän tää ei voi jatkua. Selän takana puhuminen on taitolaji. Ja se ei nyt selkeästi onnistu teiltä, ei ollenkaan. Joten mä en nyt näe muuta vaihtoehtoa, kun hajottaa tää teidän työyhteisö. Tää? Joo. Voitte ihan lähteä niinku muihin hommiin kokonaan ja opetella sitä paskan puhumista jossain muualla. Nyt täällä se ei suju. Sä mä oikein selität. Tolle ei puhuta pöydässä. Sä et puhu. Ei, Ole hyvä ja ei, mulle poistu. Ole ei. hyvä ja poistu. Ole hyvä ja poistu. Oi jumalauta. Kai mä nyt tän kahvin saanut tän mukaan. Se on vielä Kahvi jää tänne, minä juon sen. Mulla on kotona kahvia. Että nyt ei päästy luomaan uusia sääntöjä. Tämä oli paljon nopeammin ohi. Näin. Uusi työpaikka tuo varmasti tulevaisuudessa uusia haasteita. Nyt he tiedostavat paremmin selän takana puhumisen vaarat ja osaavat hallita paremmin salassapidon jalon taidon näillä työkaluilla. Kyllä mä lähden oikein hymyssä sun jatkamaan mun työtäni toisaalle.